MC Reachin studiossa tänään Niemisen Teppo Fountain Parkista, ja samalla oven avauksella tuli tietysti kirja. Ja Teppo on kirjan valinnut, eli tämä on todennäköisesti nyt MC Reachin historiassa ensimmäinen kerta, kun meillä on käsittelyssä tällä hetkellä New York Timesin bestseller-listalla oleva kirja. Eli kirja on Michael Lewisin The Big Short, Inside the Doomsday Machine. Tämä on mun mielestä non-fiction hardcover numero 4. Eli tämä on yksi niistä kirjoista, jotka tavallaan se, mun mielestä se New York Timesin lista ehkä kuvaa sitä, että mitkä niinku bisneskirjat esimerkiksi on niinku breikannut niinku kansan syvien rivien yöpöydille. Joo, miksi jossain sä mainitsit, että sä oot tämän kirjan lukenut ja siihen mä tarrasin, niin mikä tässä kirjassa, miten tämä pääsi niinku tavallaan sun filterin läpi? No yksi on se, että mä oon ollut suuri Michael Lewis-fanin siitä lähtien, kun mä luin Liar's Poker joskus 90-luvun alussa. Ja sen jälkeen on lukenut käytännössä kaiken, mitä mies on kirjoittanut. Ja sitten toinen oli se, että koska tämä kirja on sellainen, että se mun mielestä parhaiten kertoo sen, että miksi tämä finanssikriisi tapahtui. Et mä näin tuossa netistä, että sä oot aikaisemmin käynyt läpi tämän Andrew Ross Sorkinin Too Big to Fail, joo, joka mun mielestä on taas hyvä kirja siitä, että miten se sitten siinä kriisivaiheessa niin kuin day by day, blow by blow meni. Mutta tämä menee syvemmälle ja se kuvaa sitä niiden ihmisten kautta, jotka ensimmäisenä tiettävästi ryhtyivät lyömään vetoa näitä kiinnelainoja vastaan. Ja Lewishan on hirveän hyvä kirjoittamaan nimenomaan henkilökuvia. Onko tämä niin kuin fiction vai non-fiction? Se on ehdottomasti non-fiction. Okay. Kaikki mitä siinä on, niin se on... Onko ne oikeilla nimilläkin? Mä en ole siis kirjaa lukenut. Joo, siis ne on omilla nimillään. Ja kaikki, melkein kaikki on dokumentoitavissa lukuunottamatta. Esimerkiksi sellaisia, että Goldman Sachsin tradereillä on tapana ruveta soittamaan kännykästään silloin, kun jotain todella merkittävää tapahtuu, koska kaikki puhelut nauhoitetaan. Joo. Tällaisia on tietysti vaikeampi verifioida. Joo. Mä katsoin Michael Lewisin haastattelun Charlie Rosesta. Kyllä sekin oli tosi mielenkiintoinen tavallaan juuri sitä tarinan kerrontaa, että mitä tapahtui. Joo. Mutta jos me annetaan niinku pieni tiiseri ihmisille, että minkä takia The Big Short kannattaisi lukea, niin mitä sulle tästä niinku vahvistui tai jäi niinku käteen? No kaksi oikeastaan sellaista isoa asiaa, mitä tästä jäi mieleen, on ensinnäkin se, että miten paljon tämä koko hässäkkä on tällainen insentiiviongelma tai insentiiviongelmien kasa oikeastaan. No. Eli kun sieltä lähdetään sieltä alapäästä, niin ihminen, jolla ei ole tuloja eikä omaisuutta, niin jos sille tarjotaan lähes nollakorkoista asuntolainaa, jonka sitten korot voi mahdollisesti vielä rullata siihen pääomaan, niin totta kai se ottaa sen. Et tässäkin on esimerkkejä jostakin meksikolaisesta mansikanpoimijasta, joka sai 750,000 taalan lainan ostaakseen sillä talon. No money down. No, ja se insentiivihän tulee sitten sitä mukaan, kun se arvopaperistetaan ja kyllä, se tulee sieltä. Eli sillä firmalla, joka sen kiinnelainan myöntää, niillä taas ei ole sitten riskiä, koska ne kokevat, että siinä ei ole riskiä, koska he voivat myydä sen eteenpäin. Mutta esimerkiksi mä en tiennyt sitä, että tämä koko subprime originator, eli nämä lainoja välittävät yritykset, ne meni kertaalle jo konkkaan tuossa 10 vuotta sitten, 1997. Silloin taas oli kyseessä se, että ne olivat buukanneet voittoja sillä lailla, että kun ne myönsivät tämän lainan, ne pystyivät buukkaamaan sitä kaikki tuotot saman tien. Eli se oli vähän niin kuin tällainen pontsihuijaus. Niin kauan kuin ne myönsivät uusia ja uusia lainoja, niin ne pystyivät näyttämään isompia ja isompia voittoja, kunnes tuli tämä LTC, Long Term Capital Managementin kaatuminen, joka pysäytti pääomamarkkinoita, pysäytti niiden koneen ja sen jälkeen ne kaikki kaatuvat yksi toisensa jälkeen. Noustakseen sitten siitä ja ruvettakseen yrittämään uudelleen. Joo, ja se mitä siinä Charlie Rosesin haastattelussa sanottiin on, että tämä, mistä tämäkin kirja kertoo, niin tavallaan on muuttanut radikaalisti niiden finanssitavaratalojen tai finanssijättiläisten niin kuin valtaa. Että tavallaan se Wall Streetin niin kuin rooli tässä yhteiskunnassa, mikä on sitten, niin kuin, jos puhutaan jo niin kuin post-depressionista, niin se on paljon pienempi kuin se oli tavallaan sen kuplan rakentamisessa.
Se on mielenkiintoista nähdä, että miten siinä käy, koska kyllähän niillä on tietysti valtavat intressit valvottavana. On. Et jos sä luet Fortunea, niin tuossa viimeisimmässä numerossa oli Alan Sloanin 6 ehdotusta How to fix Wall Street, jotka oli mun mielestä niin yksinkertaisia ja selkeitä, että niitä todennäköisesti ei ikinä tulla toteuttamaan. Aivan. Ja sekin niin kuin tavallaan se ensimmäinen quick fix hän oli, että näistä investointipankeista tuli pankkeja. Mutta ei sekään nyt ehkä sit kuitenkaan kokonaan korjannut tätä tilannetta. Ei, siis ne on aivan liian monimutkaisia kenenkään valvottavaksi tässä muodossa. Joo. Vaaditaanko lukijalta jonkinasteista niin kuin finanssimarkkinan tai Wall Streetin ymmärrystä, että tästä kirjasta saa niin kuin paljon irti? Ei missään tapauksessa. Eli Lewisillahan tämä on tavallaan tällainen ympyrän sulkeutuminen siinä mielessä, kun Liar's Poker kertoi siitä, että miten ensimmäiset kiinnelainat arvopaperistettiin silloin 1980-luvulla. Ja silloin Lewis oli itse Salomon Brothersilla myymässä näitä bondeja. Niin nyt sitten se on hänelle tällainen ympyrän sulkeutuminen ja sen takia hän on hirveän hyvä myöskin selittämään hyvin yksinkertaisesti, mistä niissä oikeastaan on kysymys. Että sitten kun kerran on selvittänyt itselleen, että mikä on synthetic CDO, niin sitä ei tarvitse, kyllä se selittää tässä ja sitä ei tarvitse sen enempää miettiä. Joo, että tämä on tietyllä tavalla, vaikka tämä on niin kuin vähän niin, eikö tämä niin, että tämä on niin kuin tarina, niin tämä on kuitenkin sitten myöskin, täällä on niin kuin tiedonjyväsiä. Joo. Joo, ja sitä voi lukea vähän niin kuin, melkein niin kuin dekkaria. Joo, no sitähän mä sanoin siitä too big to failistäkin, että osittain se, että sä niin kuin kuvittelit välillä olevassa siinä samassa aamiaispöydässä syömässä niitä mansikoita, niin se oli vähän niin kuin, se oli vähän niin kuin dekkari. Aivan. Sä olit ihan niin kuin, vähän niin kuin tuntemattomassa sotilassa, niin sä olit siellä etulinjassa, niin samalla tavalla. Joo, siis too big to fail, se on vähän niin kuin Dan Brown, ja tämä on ehkä niin kuin Henning Mankelia, tai jotain semmoista vähän hidastemposempaa, mutta missä otetaan asiat sitten vähän kauempaa. Nielasko tämä mukaan niin kuin lukukokemuksena? Menikö tämä niin kuin... Joo, siis mä luin sen melkein yhdeltä istumalta. Joo. Et toinen sellainen asia, mikä mulle jäi tuosta mieleen, oli se, että niin kuin, minkälaiset ihmiset tässä näkivät sen asian eri tavalla, eli ottivat niin kuin sen lyhyen laidan siitä treidistä jo vuonna 2004. Eli tämä päähenkilöiden joukko on aika kirjava. Siinä on yksi New Yorkilainen rahastonhoitaja, joka nyt sitä voi nyt luonnehtia jonkinnäköiseksi sosiopaatiksi. Et sen sosiaaliset kyvyt on käytännössä melkein nolla. Sillä ei ole mitään ongelmia kysyä hankalia kysymyksiä. Se tuli tähän sitä kautta, että kun se oli nähnyt tämän subprime-lainateollisuuden ensimmäisen romahduksen, ja sitten se tajusi, että nyt nämä samat ihmiset myyvät uudestaan uusissa firmoissa vähän samantyyppisiä tuotteita, mutta jotka on viritetty entistä epäedullisemmaksi sille lainanottajalle, ja myyvät sitten sitä riskiä eteenpäin. Et sillä on melkein tällainen sosiaalistinen näkemys siitä, että kun Goldman Sachs ja köyhät ihmiset kohtaavat, niin sitä ei seuraa köyhille ihmisille mitään hyvää. No. Sitten toinen on tällainen entinen neurologi, joka sitten ryhtyi julkistamaan omia sijoitusvinkkejä netissä. Niin, ja sitten sitä kautta sille ruvettiin spontaanisti tarjoamaan rahaa hoidettavaksi, jota se hoiti briljantisti. Mutta sekin oli sellainen, että se istui jossakin Arizonassa, siis kaikkein mieluiten istui Arizonassa työhuoneessa lukemassa näitä bondien sijoitusmuistioita. No. Ei halunnut tavata edes niitä vähän sijoittajia. Vähän niin kuin Warren Buffett-maisesti niin kuin perehtyi asioihin. No se vertasi sitten Warren Buffettiin, mutta totesi, että hänestä ei ikinä voi tulla niin suosittua, koska häntä ei kiinnosta olla tällainen mukava setäihminen. No nyt on pakko lopuksi kysyä, että sulla oli myöskin niin kuin mielenkiintoinen tapa saada tämä kirja haltuusi. Niin miten sä täällä lukee Helsingin kauppakorkeakoulun kirjasto, tämä on tuore kirja, mutta tämänkin saa jo kirjastosta. Joo, eli kiitokset kuuluu tosiaan Aalto-yliopiston Töölön kampuskirjastolle, johon voi tehdä hankintaehdotuksia netin kautta. Ja he mielellään tilaavat tällaisia relevantteja ajankohtaisia kirjoja. No niin. Lainaa ja se käyttää. Täytyykin niin kuin MC Reedsin kirjan hankinnassakin ryhtyä käyttämään sitä. Mutta hei Teppo, kiitoksia kovasti ja mä uskoisin, että ei mene hirveän pahasti pieleen, jos etsii kirjan nimeltä The Big Short ja kirjailija Michael Lewis. Edelleenkin relevanttia tarinankerrontaa finanssikriisin jossain niin kuin aallon murtajalla, eikö niin? Joo, siis kun ymmärtää sen syntyä paremmin, niin sitten ymmärtää myöskin sen, että miten olennaista on, että näitä asioita korjataan. Tai ymmärtää sen, mitä voi tapahtua, jos ei
tiettyihin juttuihin puhutaan, niin kuin vaikka luottoluokittajien rooliin tässä koko jupakassa. Kiitoksia. Kiitoksia.